Hei, hei. Ampato läski on tässä nyt lytkuttelemassa myymitikkareita. Se on kahdenlaista. Täällä on punaista ja keltaista. Oho, nämä on rikki. No, ei se mitään. Otetaan tuosta punainen maku ensin. No. Ihan hyvä. No mansikki. Okei, herkunen, ei mansikki tuoksu. Lukenanpa sitä keltuaista. Se on kyllä sitruuna. Annapa yhtä aikaa se on. Olen mursu. No. Okei. Maukkaita tikkareita. Minusta kantaa 3,5/5. Ei muuta kuin käykää tekin hakemassa omat myymitikkarinne. Mutta että ruoka ei olisi liian terveellistä, niin oli ihan pieni appelsiinin limonaados. Tekipä se, hype. Noin, hyvät. Tiistaita sinne kaikille vaan. Se on morjes.